How would you describe the race conditions today? It came heavy rain. Like from Esteri's ass. Pestäänkö? Pestään. How do you feel about this crash? So angry that my blood doesn't circulate in my body. My breeder, no! No eikö maistunut? Eiku joo. Hei, mä tilasin mun ystävälle vielä toisenlaisen viiniä. Se meinasi ihan väljähtyä. Okei. Miksi sä siellä syöt? No kun ei mun keikkaa kuulu ruokista ja pakko nappaa jotain, ettei ihan pökerry. Toi Vitosen Mimmi on ollut ruokiksella jo 3 tuntia, että näin naapurissa. Oot sä nähnyt sitä soavaa? Mä aukasin sen just. Tässä. Tää on muuten pahaa. Ku aistikasta. Sillä on varmaan joku mielikuvitusystävä. Sekin juo soavea. Näiden pintojen eteen tehtiin kovasti töitä, että saatais sellaiset kuin halutaan. Kotiin on valmis sijoittamaan aika paljon, mutta en mä mitään krääsähelvettiä halua. Seuraavaksi me laitetaan meidän puutarhaan pore allas. It seemed like a very bad crash. My car started spinning. And now my head is spinning too. Like a tourist in Tallinna. Okay. What are your next steps? I'm gonna pull ashes on the shoulder. In a disc. Hi guys. Hey, what's your number? My hetu is 292.32-094T. T is like Tarzan. Onks tää päällä? On. Onks tää päällä? Hei, hyvä duuni. Siellä olisi taas lauantaina lottopotti. Eihän se ollut kuin 1 miljoona. Hi. Okay. Wait a minute. Kukas teidät lähetti? Ootte sitten sieltä 4. kerroksesta? Ei, pojat.